Matti Rönkä, toimittaja, kirjailija. Mä olen kirjoittanut 5 rikosromaania, jossa seikkailee Viktor Kärppä. Inkeriläinen tai inkerin suomalainen mies, joka on syntynyt ja kasvanut Neuvostoliitossa, maata, josta ei enää ole olemassa. Toisaalta se on helpompaa, kun sulle annetaan ikään kuin raami, puite siihen, että keksi tästä tai tähän aihepiiriin sopiva tarina. Ja toisaalta se on sitten taas kahlitsevaa tai vaikeaa ikään kuin kahlita sun omaa vapaata ideointia. Novellinimi on Viattomat. Ja se sijoittuu nyt vähän toisenlaiseen maailmaan kuin mun kirjani. Eli siinä on joukko poikia, joissa on jotakin vikaa, mutta he ovat kuitenkin viattomia. Eli he ovat vammaisia poikia, jotka kuitenkin kamppailevat ihan samanlaisten kysymysten kanssa kuin terveetkin. Eli pojat on aina poikia. Niin, tykki muistuttaa tässä tarinassa kuitenkin siitä, että aseet on kuitenkin ihan vakava juttu. Eli niissä on aina vaara mukana. Pala palaan liittyy pala kerrallaan.